tänne, mitä IPU, itsenäisyyspuolue, aikoo kertoa teille tuleviin vaaleihin. Täällä paikalla on puolueen puheenjohtaja Antti Pesonen sekä vaalipäällikkö Timo Isosaari ja Alexander Holtboyer, joka kääntää tämän englanniksi ja ruotsiksi, jos joku sitä haluaa. Täällä on myöskin ehdokkaat, mutta heidän nimensä julkistetaan hetken päästä. Otetaan puheenvuoro Antti Pesoselle. Hyvää päivää kaikille. Hyvää päivää kaikille. Eduskuntavaalit ovat tosiaan näillä näkymin tulevan huhtikuun puolimaissa ja niissä ratkaistaan Suomen suunta tuleviksi vuosiksi, vaalien väliseksi ajaksi ainakin. Nämä eduskuntavaalit antavat mahdollisuuden muuttaa Suomen suuntaa, ainakin antavat mahdollisuuden aloittaa Suomen suunnan muuttaminen. Itsenäisyyspuolue osallistuu eduskuntavaaleihin kaikissa vaalipiireissä. Täällä Helsingissä ja Uudellamaalla itsenäisyyspuolue asettaa täyden listan ehdokkaita ja täysiin listoihin toki pyritään koko maassa ja siinä tullaan monessa vaalipiirissä onnistumaankin. Itsenäisyyspuolue aikoo nousta eduskuntaan tulevissa vaaleissa. Se eduskuntaan nousu riippuu kahdesta asiasta: ehdokasasettelusta ja siitä, että puolue saadaan riittävästi tutuksi suomalaisille äänestäjille. Kaikkein voimakkain vaalityön tekijä itsenäisyyspuolueen hyväksi on nykyinen politiikka. Nykyiset vallanpitäjät osoittavat, että suunnanmuutos on välttämätön. Tulevia vaaleja voidaan käyttää kansanäänestyksenä eurosta ja Euroopan unionista. Nykyiset vallanpitäjät, valtapuolueet eivät halua, eivätkä uskalla järjestää kansanäänestyksiä, koska he pelkäävät kansan ääntä. Kansalaisilla on kuitenkin mahdollisuus vaikuttaa euro- ja EU-asiassakin Suomen tulevaisuuteen ja omaan tulevaisuuteensa äänestämällä eduskuntaa viimeinkin sellainen puolue ja sellaisia edustajia, jotka esittävät aidon ja perustellun vaihtoehdon nykyiselle EU-valtaan alistuneelle politiikalle. Itsenäisyyspuolueen keskeisiä tavoitteita ovat kansanvallan ja oikeudenmukaisemman yhteiskuntakehityksen lisääminen. Näihin tavoitteisiin voidaan päästä vain siten, että suomalaiset itse palauttavat päätösvallan omiin asioihinsa. Nyt annan puheenvuoron takaisin Kirsi Holmstenille. Kiitoksia. Kiitoksia Antti Pesonen. Jatketaan sitten tätä haastattelukierrosta. Ja munkin nimi tässä mainittiin, jos joku haluaa tietää, mitä mä teen, niin mä oon Helsingin ja Hämeen puheenjohtaja. Ja tulisinpa paikalle sitten vaalipäällikkö Timo Isosaari. Mitkä ovat IPUn tavoitteet? IPUn tavoitteet ovat luonnollisesti eduskuntaa ja mä ajattelin
pienet kannustavat sanat nyt tähän vaalikampanjan avaukseen lausua, piti oikein kirjoittaa ylös. Eli hyvät tipulaiset, nykyiset ja tulevat. Haluan kiittää erityisesti ehdokkaita, jotka asettuvat ajamaan Suomen ja kaikkien suomalaisten etua. Itsenäisyyspuolueessa ei ajeta omia, vaan kaikkien yhteisiä etuja. Samoin kiitän kaikkia paikalla olevia sosiaalisen median edustajia. Siis kaikkia teitä, joita on kalvanut terve epäilys siitä, että tässä maassa asiat eivät ole, kuten niiden pitäisi olla. Te olette etsineet tietoa ja välittäneet sitä muille, jotta ymmärtäisimme paremmin, mistä on kyse. Meitä yhdistävät kokemukset, joita asiantuntijat mediassa ja politiikassa eivät osaa selittää tavalla, johon olisimme tyytyväisiä. Kokemus on sitä, että meihin ihmisinä on sattunut ja olemme satuttaneet toisia yhtä lailla. Ikävätkin kokemukset muuttuvat positiiviseksi voimaksi, kun ymmärrämme tapahtumien syyt ja seuraukset ja annamme itsellemme ja toisillemme anteeksi. Kokemus on opettanut meille, että yksin ilman yhteistyötä me emme tule pärjäämään. Itsenäisyyspuolue on meille se perusta, joka mahdollistaa kaikkien pärjäämisen tähtäävän yhteistyön ja sitä kautta myös yksilön itsenäisyyden kunnioittamisen. Silti meidän pienuuttamme epäillään ja myös asiantuntemustamme epäillään. Katsoin eilen illalla Areenasta dokumentin erikoisasiantuntijoista. Tutkimukset osoittavat, että asiantuntijat erottaa muista yleensä vain esiintymiskyky ja rajaton itseluottamus. Kaikilla tutkituilla aloilla kävi ilmi, että asiantuntijat erehtyvät paljon muita useammin ja vasta kokemus opettaa erehtymään harvemmin. Taloustiede päätyi tutkimuksessa ylivoimaiseen kärkeen. Alan erehtymisprosentti oli lähes 100. Eikä se ole kehittynyt lainkaan. Suomalaiset selvästikin luottavat asiantuntijoihin, koska muuten emme olisi ajautuneet näin suuriin vaikeuksiin. Tarinan opetus on se, että meidän tarvitsee vain luottaa itseemme ja toisiimme, olla toisillemme ihmisiä. Tietoa ja osaamista meillä on keskuudessamme aivan riittävästi ja lisää tulee joka päivä. Luottamus itseämme ja toisimme on se, mitä me kaikki tarvitsemme. Toistemme työtä ja osaamista arvostaen ja kunnioittaen, virheitä ja vajaavaisuuksia suvaiten. Jutun ohjelmaluonnoksen pohjalta selvitämme avoimella kansalaiskeskustelulla, mitkä meidän yhteiset tarpeemme ja tavoitteemme ovat ja mitä välineitä tarvitsemme niiden toteuttamiseen. Tästä muodostuu meidän luottamuksen pohja ja siitä me pidämme kiinni. IPU on ihmisten puolue ja kasvaa kevääksi eduskuntaan. Paljon kiitoksia. Ja jatketaan sitten ja kuunnellaan sitten ruotsiksi vaikka tätä samaa asiaa. Tervetuloa Aleksander. Kiitoksia. Kuuluuko nyt? Kuuluu, kiitos. Aloitan tämän kyllä suomeksi kuitenkin. Eli se, mistä nykyään paljon kiistellään, on näistä kieliopillisista asioista. On puhetta siitä, että onko yhdyssana välilyönnillä vai ei. Ja minua useamman vuoden eniten häirinnyt se asia, että yhteiskunta ruvetaan kirjoittaa erillisenä sanana. Ja se, mitä meiltä tapahtuu, että minä koen sen, että yhdyskuntasopimus rakoilee. Ja sitä mukaan, kun se rakoilee, me menetämme sen, mikä on ytimessä. Puhutaan kansallisuudessa, puhutaan kansallisvaltiona, puhutaan ikään kuin väitetään se olevan nurkkakuntaansa ja globalisaation ja ylikansallisen toiminnan kaiken voittavan ja olemamme maailman voittajia. Mutta jos meillä ei ole yhdyskuntaa, yhteistä ydintä asioita, että me positiivisesti ja hyvin uskomme, pelkäämättä asioita, niin silloin meillä ei ole kansalaisuutta. Minä en halua olla niin kansainvälinen, että olen siellä välissä, vaan haluan olla edelleen suomalainen.
Olen tällaisena syntynyt ja tällaisena haluan myöskin jatkaa. Ja siirryn tästä sitten ruotsiksi. Bästa åhörare, bästa människor, idag denna dag så tar vi och publicerar Självständighetspartiets program inför riksdagsvalet nästa vår. Och likaså kommer vi att presentera 4 stycken kandidater inför våren. Vi kommer också att publicera vårt program inför valet och dess innehåll. Det är en stegvis process där vi utvecklar, men vi vill ha tillbaka dialogen och diskussionen och den äkta demokratin i samhället. Idag lever vi i en fiktiv demokrati där vi får göra beslut, men vi får inte göra val. Och där vill jag nu läsa åt er en text som vi har skrivit upp i detta. Riksdagsvalet den 19/4. Tvärt emot den allmänna uppfattningen så ligger Finlands deltagande i Europeiska unionen, militärpakten NATO och den för välfärdssamhället ödesdigra gemensamma valutan euro fortfarande i vår riksdags händer. Riksdagen är den vårt högsta organ som kan besluta vad Finland är med om, och de som väljer vad riksdagen är folket. Medlemskapet i EU och användningen av euron brukar kallas för ett samarbete. I verkligheten är det rättare sagt frågan om ett underordningsförhållande på basen av vilket medlemsländerna är tvungna att villkorslöst foga sig i ett förvaltningssystem som är totalitarism. Det spända läge i världspolitiken ger oss idag bara besked att Finland måste återgå till det som vi var tidigare, en fredsbevarande part och den rollen som vi hade tidigare. Vi har inte råd att skapa risksituationer som utgör fara för vårt eget lands säkerhet på sådana områden där vi inte har förutsättningar till försvar när hotbilderna realiseras. Neutralitetspolitiken och militär alliansfrihet är de bästa läkemedlen mot dessa hot. Vårt parti accepterar inte en utarmningspolitik som EU bedriver och med vilken unionen ruinerar välfärdsstaten, den bästa uppfinning människorna haft och som Finland har levt. Vi har rätt att jämbördigt ta hand om våra egna medborgare. De avtal som Finland har slutit, som landet numera har, ger oss inga medel att infria löftena som vi har gett i anslutning till välfärdssamhället. Och vi har inte ens möjlighet idag att värna om medborgarnas grundlagsenliga rättigheter och de rättigheter som skrivna i internationella avtal gäller mänskliga rättigheter. Vi behöver ett nytt samhällsavtal som siktar på framtiden och enligt våra principer det är möjligt att nå enighet. Alla våra kandidater har förbundit sig till att arbeta för att Finland på ett kontrollerat sätt lösgör sig från det avtal som är skadliga för våra medborgare, det vill säga EU- och NATO-avtalet. Det att vi ska kunna lösa alla de stora problem och de kommande problemen som vårt land går in mot kräver förstås ett internationellt samarbete. Och samarbete kan man bedriva endast den som får besluta om sina egna angelägenheter. Det europeiska samarbetet kan i fortsättningen grunda sig på ett nätverk av nationalstater och en långtgående suveränitet samt lokala ekonomier som utgörs av självstyrelseområden där människor garanteras möjlighet att på ett sätt som respekterar vår livsmiljö idka en mångsidig näringsverksamhet. Och vi skapar ett bestående välstånd genom vår egen arbetsinsats. Det krävs en öppen medborgardebatt i vårt land. Med hjälp av det kan vi behandla de ömma punkter som vi har i vår historia och möta framtidens utmaningar. Vi anser att det alternativ som Självständighetspartiet erbjuder förtjänar ett ordentligt demokratiskt test. Problemet med finska samhället idag och den finländska demokratin
är att det i offentligheten inte existerar alternativ till den gällande EU-underskruvade politiken. Nästa vår får valet en demokratisk prägel av fria val. De verkliga alternativ står till buds och vi får debattera också offentligt. Ett mera demokratiskt val än en folkomröstning finns inte. Finländarna får utnyttja ett statligt val för denna folkomröstning. Märkligt nog och paradoxalt är det också denna typ av röstningar som EU har erbjudit. Till skillnad att man får inte rätt för en EU, man röstar som EU vill. Skillnaden är i detta läge att vi får välja. Valet innebär en äkta möjlighet att förändra Finlands riktning. Tack. Kiitoksia. Ja nyt kello on niin paljon, että nyt paljastetaan 4 ensimmäistä itsenäisyyspuolueen ehdotusta vuodelle 2015 eduskuntavaaleihin. Ja okei, aloitetaan nyt sitten tässä järjestyksessä. Minun vieressä on Susa Hyppälä. Ei vaan tutussa kaupungin tuolla sisällä. Hänen vieressä on Kirsi Heli. Ja sitten mennään jo miespuolisiin henkilöihin. Anssi Lehtilevä. Ja viimeisenä Ilkka Luoma. Sokerina pohja. Ja jos haluatte heidän tutustua tarkemmin tässä vanhassa päätöskin talossa tuossa fotokafeessa, niitä voi tavata juuri nyt. He siirtyvät sinne. Niin kuin siirtyvät myöskin itsenäisyyspuolueen puheenjohtaja, vaalipäällikkö ja minäkin. Kiitos teille kaikille, jotka tulitte paikalle. Itsenäisyyspuolue tulee näkymään pääkaupunkiseudulla ja maailmalla hyvin laajasti tämän vaalikauden aikana. Vaalit on avattu nyt. Hyvä.